Hei, mä olen Jutta ja tässä on Mandi. Ja me kerrotaan teille tänään muutama vinkki siihen, miten voit valmistella kehoasi Kaari Asanaa eli Dhanur Asanaa varten. Mandi aloittaa päin makuulta lattialla. Ja ihan ensimmäisenä tuo otsan kohti lattiaa. Sen jälkeen siirretään käsien kämmenten avulla. Kämmenet tulee tähän kylkikaarten alle ja vedetään käsillä kylkiä hiukan alaspäin kohti lantiota. Eli muistutetaan hyvästä yhteydestä keskivartalon alueella. Sen jälkeen kämmenet laitetaan suoliluiden alle niin, että suoliluut on siellä kämmenen keskellä. Ja muutaman uloshengityksen aikana rentoutetaan pakaroita ja keskitytään siihen, että lantio on painava. Suoliluut aivan kuin juurtuu kämmenten läpi kohti lattiaa. Tämän jälkeen voit koukistaa polvet ja tuoda jalkaterät yhteen. Tässä on tärkeää muistaa aktivoida jalkaterä hyvin. Varpaat avautuvat niin paljon kuin mahdollista ja tuodaan selkeä voiman käyttö isovarpaan ja päkiän alueelle. Aloitetaan sisään hengityksellä, eli hengitä sisään. Ja uloshengityksellä lähde painamaan lantiota alaspäin, juurruta sitä ja ylävartalo lähtee kevyesti nousemaan irti alustasta. Sisään hengityksellä keskity kehon etupuolelle, avautumaan eteen ja ylöspäin ja voit keskittyä myöskin reisien etupuolella taaksepäin ja ylöspäin avautuvaan liikkeeseen, joka ohjautuu täältä päkiästä ja isovarpaan alueelta. Liikkeessä voit hengitellä sen aikaa, kun itsestäsi tuntuu hyvältä. Ja on tärkeää säilyttää tuki tällä lantion alueella ja yhteys jalkateriin. Anna kasvojen rauhassa ohjautua eteenpäin liikkeen mukana. Kun haluat tulla alas, hengitä ulos ja anna kehosi rauhassa laskeutua alustaa vasten. Voit antaa jalkojen suoristua ja voit vapauttaa kädet. Lepää muutaman hetken ajan, jonka jälkeen tullaan Kaari Asanaan. Kaari Asanassa aloitetaan ihan samalla tavalla. Otsa on lattiaa vasten. Muista tiedostaa keskivartalon tuki ja painava lantio. Kun koukistat polvia, yritä rentouttaa vielä reisilihaksia, jotta saat käsillä nilkkojen etupuolelta kiinni. Voit ottaa kämmenillä kiinni nilkan etupuolelta tai halutessasi hiukan ylempää jalkapöydän alueelta, kumpi tuntuu paremmalta, tee niin. Muista aukaista varpaat ja tuo tuki jälleen tänne isovarpaiden päkiöiden ja isovarpaiden alueelle. Aloita sisään hengityksellä. Hengitä selkä pitkäksi ja ulos hengityksellä paina lantiota alustaa vasten ja lähde nousemaan ylöspäin juurruttamisen myötä. Jalkaterät aivan kuin vetää taaksepäin. Eli nyt mä annan kosketuksen tähän Mandin isovarpaaseen päkiään ja jalkaterät aktivoiden lähdetään nousemaan liikkeeseen. Hengitä rauhassa ja anna kehon etupuolen olla pitkä. Ja kun haluat tulla täältä liikkeestä alas, voit rauhassa ulos hengityksellä antaa selän rentoutua nikama nikamalta ja vapauta jalat. Hengittele täällä hetki. Tuo kämmenet kylkien viereen, kämmenet lattiaa vasten ja työnnä itsesi konttausasentoon ja konttausasennosta tuo takapuoli kohti kantapäitä. Ja tuo kädet kylkien viereen kohti jalkoja. Kasvot voi tulla kohti lattiaa. Ja voit levätä täällä hetken aikaa, antaa selän rentoutua, anna käsien rentoutua ja hengittele tässä lempeässä vastaliikkeessä. Harjoittele rauhassa toista valmistelevaa liikettä niin kauan kuin koet sen tarpeelliseksi ja etene askel kerrallaan lempeästi kehoasi kuunnellen. Muistathan, että selässä ei tule tuntua painetta tai kipua. Oikein miellyttäviä harjoituksen hetkiä Kaari Asanan parissa.